Hei vaan! Mä olen Jaakko ja tänään me, minä ja sinä, tutkitaan veden pintajännitystä. Tätä varten tarvitset lautasen, vettä, rouhittua mustapippuria ja pesuaine. Kaada lautaselle vettä siten, että pohja peittyy. Sirottele tai rouhi veteen pippuria niin, että sitä kelluu tasaisesti veden pinnalla. Työnnä etusormesi veteen. Mitä tapahtuu? Entä mitä tapahtuu sen jälkeen, kun nostat sormen pois? Voit pysäyttää videon ja kokeilla itse. Kuten huomaat, sormen ollessa vedessä juuri mitään ei tapahdu. Ja kun nostat sormen pois, sormeesi jää pippuri. Seuraavaksi putsaa sormi hyvin pippurista ja hiero siihen pesuainetta. Laita sormi takaisin veteen ja katso, mitä tapahtuu. Voit pysäyttää videon ja kokeilla itse. Tällä kertaa pippurit pakenivat lautasen reunoille. Mistä ihmeestä on kyse? Pippuri kelluu veden pinnalla, koska vedellä on pintajännitys. Pintajännityksen avulla myös pisara pysyy kasassa eikä siitä tule pienen pientä lätäkköä. Pintajännitys pitää myös vesimittarin veden pinnalla. Pintajännitys syntyy siitä, että vesimolekyylit vetävät toisia puoleensa ja muodostavat veden pinnalle ohuen kalvon, jonka päällä pippurit pysyvät. Saippua puolestaan vähentää pintajännitystä. Kun laitat sormesi veteen, pintajännitys alkaa hävitä. Se on kuitenkin olemassa vielä lautasen reunoilla, ja siksi ohut kalvo vetäytyykin lautasen reunoille ja pippurit sen mukaan. Pintajännitystä voi myös testata pienen kilpailun muodossa. Tarvitset tähän vettä, lasin, kolikoita ja hieman sorminäppäriä. Kaada vettä lasiin niin, että pinta on aivan lasin yläreunan tasalla. Tämän jälkeen aloitetaan tiputtelemaan kolikoita varovasti lasiin ja tavoite on saada mahdollisimman monta kolikkoa lasiin ennen kuin pinta tulvii yli. Voit sivusta katsoa, kuinka pintajännitys pitää veden kasassa.